että ollaan täällä GRK Montulla Nurmijärvellä ja GRK Roadilla oli tarve saada materiaali sään suojaan ja kestävään sellaiseen. Kaarirakenteelta löytyi siihen hyvä ratkaisu. Tässä hallissa päädyttömyys nousi isoon arvoon siinä mielessä, että asiakas hyöttää hallia toisesta suuntaa ja hallin purku tapahtuu toisesta suuntaa, mistä pyöräkuormaajat ajaa valmiin materiaalin sitten tänne asfalttiasemalle. Tämä perustuselementti toimii samalla maanpaineseinänä eli tukimuurina. Elementti on erikoisraudotettu, jolloin se kestää varmasti varastoitavan materiaalien sille aiheuttamat kuormat. Monesti asiakkaan ensimmäisiin kysymyksiin kuuluu, että mitenkä leveä hallin teiltä saa. Nyt me ollaan tultu tutustumaan tänne Kannonkoskelle asiakkaalle tehtyyn halliin, jonka leveys on 60 metriä, eli pitkästä voi saada leveä. Asiakkaalla oli tarve saada ympärivuotisesti toimiva teräshalli, joka me ratkaistiin asentamalla pitkään halliin sivuovi, jolloin pitkästä tuli leveä. Saattaa olla mielikuva kaarihallista, että reunakorkeus ei riitä. Tässä kohtaa me nähdään, kun me käytetään tätä korkeampaa elementtiä, joka on suunniteltu teollisuus- ja varastohallielementiksi, niin sillä me saadaan reunalle vähintään 4-5 metrin reunakorkeus. Kaarirakenteen teräshallit pystytään lämpöeristämään kätevästi uretaaniruiskutuksella, joka palosuoja maalataan sen jälkeen valkoisella, jolloin saadaan yhtenäistä ja avaraa valoisaa tilaa. Asiakkaan täytyy saada hakkeet varastoon ja hänelle riitti tämmöinen vähän pienempi halli, joka kuuluu meidän kaarirakenteen valikoimiin myös, eli aina tehdään sen tarpeen mukaan, mitä asiakkaalla kulloinkin on. Muun muassa hakevarastoon sopii hyvin tällainen liukukiskollinen pressuovi, mikä on varustettu tuuliverkolla. Se varmistaa myös sen ilman kiertämisen siellä sisätiloissa, jolloin hake pääsee vapaasti siellä kuivamaan. Matalallakin perustuksella saadaan hyvin sisätila käyttöön, reunakorkeus vähintäänkin riittäväksi. Tämä halli kokonaisuudessaan soveltuu erinomaisesti myös vaikka konehalliksi. Se kannattaa aina muistaa, että me todellakin tehdään ja ollaan halukkaita tekemään ihan muutamasta 10 neliöstä muutamaan 1000 neliöön olevia halleja. Mitä sä tarvit, niin sen kaarirakenne toteuttaa.